No, miten se mekaanikolla aamu on lähtenyt? Samalla lailla kuin tähänkin asti. 10 tunnin yöunet ja... Joo. Tuommoisessa moottorisängyssä hyvin nukut. Joo. Se oli varmaan ihan mukava kuitenkin siinä kun aurinko laski, niin hieronta tuli siinä ennen nukkumaan menoa. Kyllä se sallipäällikkö piti selästä hyvää huolta. Joo. Sitten tuo kylpylätilathan on hyvät tuossa motorhomeissa. Joo, kyllä. Siinä on. Joo, kyllä. Se koreamme siellä on vähän ehkä vähällä käytöllä, mutta täytyy sekin ottaa käyttöön. Niin. Joo. Mut pakko sitä nyt sen verran pitää käydä kastautumassa sielläkin. Niin, kun vesi tuotiin kumminkin vahingossa ihan Iisalmesta asti. Niin. Mut sehän jotakin tallipäällikkö antoi ymmärtää, että ensi kaudelle olisi isompi vielä. Joo. Se 12 hengen saunahan se oli siihen tulossa ja sitten se kattoterassi. Niin joo. Toivottavasti talven aikana kerkee asentelemaan. Mutta eikä se auta kuin tiukasti eteenpäin. Näin.